No, mitä helvettiä? Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Voi vittujen vittu! Tää se on. No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Ei vittujen kevää! No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellu rei.
Hyvää päivää ja tervetuloa Teemon kaappaan. No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei. Paino helvetti. Thank you.
Ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkeiden puristuksia.